Mä oon vetä pistooli aken. Mä oon ihan vitun nopea liikkeestä pää. No, voiko laittaa sun klooni, niin mä voin kurkkaa samalla. Okei. Vittu, se ampui mua liikkeestä pää. Oo, aika hyvä gebo. Hyvä ruukeli samoista pää. Toi kämpi mut teleporttiin, mut se ei siltikään saada tapettua. Toi hyvä reissi. Se oli niitten spawni suus. Mut ruusaa jo. Miksi tuli ees katko tolle puolelle? Tai oli se spike tolle puolelle? Okei, okay, ei mitään. Pesiksä käsiä? No pesin! Ihan vitun nopea sit. Niin mun tässä niin kauan vessassa kuin sulla. Kyllä mä painan pesurisia. Katoitko sä koskaan sitä kaitoa meidän samassa? Ehkö? Onko se varmaa? Kampaja! No, sä en tulla spikeja, mä harhailen täällä. Oh my fucking god. Enemies call spike down! Effect! Spike down, B! Ray, se tulee meidän takaa. I have the spike. Enemy mid. Onko sulla katto? Jatka. Se se osuikin mua pää. Ei se poranne. Ja näet sen pommi sit. Sä voisit vaan jättää. Sä paljastuit. Onks sulla vaan pistooli? Tää on toka roundi. Niin? Me voitettiin eka. Sä olisit voinut ostaa. Mikä sä ostanut? Tää vähän tasotusta. No tos voin jäädä kattoo sitä, koska mä etin sulla aika hyvin sen spain. Voi ostaa seuraavaks kaikille. Go, go, go. Ja niillä on kaikilla kunnon aseet, fuck. Ei oo se ei bubba sillä. Oikeesti ei koskaan kannata voittaa ekaa ruokaa. Mut se jäi eloo, niin silloin kyllä oikea ase. No eli se... No mä kyllä tein siihen 75 tää makea, se menetti kyllä sen shield. Mä tulee paikin. Joo, mä pushain. Okay. Katso siitä toisesta. Joo. Spike carry is down. Oh my fucking god. Spike down, B. Why go with me? No. Last player standing. Väli pitää olla. Vittu, niillä on vaan spektret. Rottamaina. Mä niin varmaan, että toisella oli Phantom. Kuulosti. Lavendel. Ja kumpi kai sitä on? Sakelon. Sakelon Vandal. Missä ei, vittu Sake on? Ai. Elossa. Sake. Ai toi Sake. Toi Sake. Teisiin 104. Mä tapoin kaksi ja mulla ei riitä edes rahat. What the heck? Mä haluaisin mennä tonne. Mä haluaisin mennä suihkuun. Mä haisin no nyt haisut sit. Nyt sä voit samaistua Xionin kanssa. Xion haisit vähän. Xion on paljon uinut. Silloin kun sillä on kakka pyllyssä kiinni, niin silloin se kyllä saattaa haistella. Onks Xionilla kiksiä? Vittu! Grenade!
Saitti on semityhjä. Aina me startataan semityhjä, mut... Fuck! Down A. Mikä timing? Ai saata. Sillä oli Vandal, sillä oli Vandal, vai oliko se Phantom, jommi kumpi asia. Onks tää oppi? Mä luulin, että oli vittu Marshall. Siinä on Vandal. Mä ootin sun Vandali. Se paitsi, miten se oli rotta? Mä tapoin yhden silleen rotasti ja toisen mä tapoin ihan reilusti. Silleen sivusta. Se rotta eli tälleen. Ota, tälleen. Kaikki muut oli saitilla. Mistä mä sain kaksi tapettua? Niin, rotta. Ei, kun toisen mä en tappanut rotasti. Toinen oli fair fight. Spike carrier down. Spike down mid. Ota hieno pyst... Nightmare's over. Ei minä ole. Ah, okei. Okay. Bomba ja. Grenade. Corneria. Se loppi. Primi loppi. Vittu! Mä olin vittu kyykyssä vahingossa. I know exactly where you are. Primi, Cypherosi. Mä yritin jotain. Noo. Mä olin vain vahingossa kyykyssä. Mä ehtin edes pois siitä, ellei mä oon tullut puukkoa. Sitten se Cypheri tuli sieltä silleen, olen kalju! Cypher kaljuna näyttää niin vitun typerältä. Okei, okay, se ei kyllä ollut silloin kalju. Se on kalju. We won't use. Mä lauan joka kerta, kun mä näytän. Että sillä on vaan semmonen pallo. Teettekö se semmosia niinku taikureja, jotka tiku pudottaa sen päälle silleen niinku sen ruumiin keskelle? Että semmonen irrallinen pää, niin se näyttää siltä. En kyllä nyt voi sanoa, että tietysti. Ai se tehty niinku silleen, kun tanssijat osaa tehtyä. En mä tiedä, mitä tanssijat sä oot kattanut. I'll return. I'll handle this. Okei, okay, Cypheri. Kiitos. Ai vittu, sillä on baki. Fuck. Sillä on Phantom Omen vaan siellä aal. Oh, reisiteen takaa, reisiteen takaa. Okei. Okay. Tätä en oo näissä siellä. Tää just ulttais tänne niinku saitille. One enemy remaining. Minkä se ois voinu ihan hyvin vaan kävellä? Okay? Miks se ulttais tänne saitille, kun se ois ihan hyvin voinu vaan kävellä sitä, kun toit ja saitil jo? Vittu. Onks tää se oppi brimmi? Tää on mennyt tää flänkkäistä. No ei se enää flänkkää, se jää kattoo tää. Alfa vieras. Missä se oli? Linkis. Missä? Miks tää on mennyt takas tänne siteille? Ei tää kuole! Ei tää kuole! Mitä vittu? Tää selvis just ja just.
I know. What gun must here. Be done? Gun here. Oho, aikamoinen. Värimyssynen. Kuitenkin on glitch pop. Joo. No. Nimi. Lizzy pop. Beep. No, vittu joru. Se oli keko, sori. Sori keko. Mitä? No. Cypheri on. Enemy spotted B. Okei, okay, Primo taas tää se paki opinkaan. Okei, okay, no en tuu sinne. No, midi näyttää vähän aikaisemminkin. Mitä vittu? Vitu nopeesti. Sillä on kaksi tappoa, se on tappanut vaan mua. Last player standing. Hän sieltä toi puhuva pillu. Don't get shot. Okei, mä menen rottailemaan taas tänne. Jee, ne on kyllä ilmaa. Mitä nää on? Okei, omen tulee tänne. Täällä joku klubi. Oot sit lähnyt. I'm out of here. Jaa. Club Odyssey. Joku AA, se on taas Cypheri. Täällä on tyyppi. Sä juoksit niin pitkään, että sä tietää, että me tullaan täältä. Primo on tosi low. Okay. Grenade! Se on tossa kulmassa, se on tossa kulmassa. Sulla on parempi asia, sä voit kurkkaa. Ei, se lähti pois jo. Miten se ei kuollu? Onks se jollain joku ability, mä voin ottaa tää? Oh, kiitos, hyvä flashi. Hyvä flashi. Time to jump. 30 seconds left. Mä tiedän. En mä tiedä, hitääks mennään minnekään muualla. Hoppi. Vittu, miksi se on 5 ase? Tää oli vittu asemaa. Se tulee sieltä. Stairs. Ja piti minkä näitä tapaa nyt. Last player standing. Mikä ping tuli juuri. Ei vaan. Edes kattanut, mut yhtäkkiä mun pingi oli 80 eikä 36. Ei, siellä oli oppi, mä unoin. Mut sulla on se hieno pyssy. Here. Yeah. Osta. Thanks. En ihan tykkää tästä mapista. Se johtuu siitä, mä ymmärrän. Mut mä tapoin 4 äsken. Ja 23 makea siihen omeniin, ketä mä en tappoin. No mä sain siihen 240. Ja primmiin 120. Miten se ei kuulu mun pommiin? Mun pommikin teki sen damagea. Okei, okay, let's push all of us. Toi vähän outo toi omen. Ja omenhan on vitu outo. Spike down B. Oh my fucking god. Mä viha. Siis tää on tällainen vitun Iron Map, missä vaan vittu seisoo jossain kuulolla takana odottamassa, et juoksi. Jep.
Ei mulla olisi tämmösiä vitun rottakulmia. Vihaan. Mä tykkään, siis on tosi nätti. Niinku siitä mä tykkään, mutta... Mä pidän priisit. Siinä. Niillä on kaikilla melkein rahat. Olis kellään oppi ollu vielä? Mä oon Brimil, voi vittu. Missä se Brim on ollu, tää B? Onks se niinku ollu... Niinku tuolla vai tuolla? Se on ollu täällä. Okei. Se on ollu täällä. Se on ollu täällä. Okay. Täällä. Ruusun perässä. Tää onks täällä? Ooo, älkää mikä! Jaa, se oli siellä. Mikä tää on tää teidän takia? Mikä tää omen? Tää omen tele... Hyvä omen. Last player standing. Se teleporttais kaksi kertaa sille eteenpäin. Sen sieltä se ois kyllä kävellä teille. Mutta kaikki jos muutenkin juoksitte siitä läpi, niin miksi vaan miksi voin vaan juosta sen mukaan? Move in after I strike. Ja nyt se ei enää saa kävellä. Sen toi Banner Sage. Mä tiedän, että täällä on jotain hienoja, mihin sä pystyt laittamaan wallin johonkin ylös, siis sä näet jonkun seinien yli. Jos sä saat jonkun sellainen. Onks sä menossa tonne? Minne mä oon tuolla nyt menossa? No täällä on se Brimmi. Oho. Spike down A. Vittu vikaa luodin. Siinä on operator. Missä? Reloading. Varmaan se Brim ei pushaa. Vittu saatana, mikä passiivinen perse. Miten niin? Siis just tähän se pushaa. Aa, onks se saa muuta kuollut? Tossa. Okei. Okay. Lähti pushaa sua. Last player standing. 10 seconds left. One enemy remaining. En mä näin. Missä se saakin? Tue. Last round in the half. Spend your cash. Don't look back. Aluks joku opii, mulla on ulti kyllä. Me ulttaa tän vitu omenin vaan tänne. Se tulee joka kerta tänne. Tässä pitäis olla semmosia silent ulttee. Vittu se ei kuollu! Ei, se oli ihan vähän nopeampi, mitä saa mukaan. Tää meitä teleporttaa tonne spawniin, ilman pommia, ilman mitään informaatiota. Last player standing.
Vasteet vappu tohon damakee tohon meni. Okei, se ei oo riitä. Kolme yhdeksän. Tää ei tunnu ollenkaan 3/9. Älä sinne. Mä en kyllä muistanut, että meidän voittoi, mutta ei tää kyllä siltikään tunnu 3/9. Ehkä just tietysti 8/4. Niin kuin maksimissaan. Joo, Rus, jos me voitetaan tää roundi, voitko ostaa tälle niinku follow-up roundille? Tain yhden. Midis oli 3. Tapoin yhden niistä. Älä mene, Ruusu, sinne. Mut tulee kohta kylkeä. Riko? Hyvä, Ruusu. No. Sitten voin myöskin niin ampua heti, kun se Valformaa. Kun ne ties selkeästi, että sait siellä, kun ei näis muuten valmista. En myöskään ostanut. Musta tuntuu, että se oli afki tähän asti vaan. Kostaa vaan jutke. Ruusu. Tänne. Ootsä nähnyt nää portaat? Aika kuul. Miks sä tuu ne hämähä? No sykee. Midissä taas paljon askelia. Se myös näki sen. Ei se kuulu mitään. Meillä on siis spike maassa. Last player standing. An HP and a dream. Mistäkö se cypher voi tulla? One enemy remaining. Joo, mistäkö se tulee? Veden kautta. Kiertää. Silloin olisi aikaa. Joo, mulla on jutkia 10 HP. 30 seconds left. Jotenkin arvasi. Aha, kiitti tästä. Wait until I blind them to strike. Midissä on paljon porukkaa. Oh, mä missasin mun flikin. Et se osuu mua päähän, kun se... Killed the cypher.
Joo, siellä on Brimmi ainakin tää midis jossain hengailee. Spike planted. Vittu! Mä jäin jumiin johonkin Spikein seinään. Bad move! You will not kill my allies! Kyllä ne kaikki siellä. Kaks B long, tai B main, vai mikä paska toi nyt onkaan. Match point. They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Hyvä ruusu. Saatit lapun kiinni. Tuliks tu kuolemasi enemmän? No yksi. No. Miten toi Omen ei oo kuollut joka roundi? Ruusu B, B, Spike oli B. I know exactly where you are. I'm going. Spike planted. Last player standing. You got this. No en tosiaankaan. Tää vitu Spectrelle. Juokse. Tsaikalo. Ei vaan mitään. Attackers win. Okay, nyt mä menen suihkuun. Me. Reissit. Me. Jonnekin. Okay. Mo. Moi. Oho. Ruusu oli korkeampi asias. Joo. 4. Okei, okay, hei hei. Moi. Aika tasasta kaikki tapat, paitsi minä veomen.